Mikä kananpää sulla on suus? Pulunpää. No varmaan onks tää kana, vai onks tää pulu, vai onks tää... Ja kun tää saattaa olla joku kukko. Mut se minkä mä huomasin, että tuolla vessassa aivan täysin nerokkaasti tehty, niin kuin kaikki täällä Myanmar Style ne kutsuu sitä, että silloin kun on rahaa, niin täytyy käyttää luovuutta. Ja nämä jätkät on oikeasti käyttänyt luovuutta. Moottorin jäähdytysvesi, joka normaalisti pumppautuu suoraan ulos veteen, niin ne on laittanut sen letkun ja se huuhtelee vessan jatkuvasti. Eli sekin homma on hoidettu. Kato. Täytyy sanoa, että meni päähän Dagonin Extra Strong 8-volttinen bisse. Kato. Voi vitsi. Kato vaan. Niin hyvä, että järki lähtee.